Tiedättekö mitä? Ei mitään. Joo, mä tulin tänne räppää, koska Somali Prisman räppää. Niille ei oo verran mihinkään muuhun kuin vaan Litlin Crocseihin pudotushullussa, joo. Mä kuulun. Sitä tubehtaa. Niin. Musta tube tehtiin vaan, joka varmaan Ronin Jackson niinku videossa huomauttaa. Ja varmaan tulee vähän Danny Sportsillekin video. Pikku Jouni alkaa räppäkoodiluolassa, joo. Jing yang, jong jing yang, jong Mikä jing vittu yang tää jong. määlykakaro tää? Hei, tää ei oo vielä mitään, mä kerran aloitan puoli tuntia. Määlykakaro, mikä sekin on. Tyypit, tää ei oo vielä mitään, mä kerran aloitan puoli tuntia nonstop. Eikö sulla oo elämä vai onko se vittu tylsää tai jotain? Ei sillä oo kavereit. Ainoa kaveri mikä sillä on, niin se, kun se kattoo peiliin, niin siellä on ainoa kaveri sillä. Vitu ruma kaveri kaiken päältä. No niin onkin. Ei sillä ulkonäöllä oo mitään tekemistä ihmisen vartalon. Jos saa syöpää siitä, niin kyllä on. Mulla on pidempi muna kuin sulla, et Oh shit. Oh. Chichasko trio. Se voi olla pitkä, mutta se on vitun naru. se on vittu breidi. Se on joku pikkurilli paksunen, mut se on aika Pikkurilli. Turpitin breidi asshole. Se pitää olla vähintäänkin ranteen paksunen saatana. Se voi varmaan olla pitkä, mut se voi olla varmaan millimetrin leveä. Kivi heittas. Mitä vittua täällä tapahtuu? Älä En kysy. tiedä. Kysy Kivittäkää pakelta. kys. Pakke kuin vanha ne oot. 2 Vanhempi vuotis. kuin sun mutsi. No ei. Onko se mun isä Ei. sitten tai jotain? Mä ainakin Isä- häpeisin jos mulla olis tommonen isä. No mä vähän. Isä, onks sä tässä juonut jotakin? Taas juonut pillimehuja tähän aikaan pelat koodi. Ei, eiks äiti kieltänyt sun? Kuuluukin riitelöä silloin. Nyt on melkein joulu, niin saa olla vähän pidempää kuin nää. Niin, no joulupillimehuja saa jo juoda. Ei oo vielä alkanut ilman on. Vienyt äidin jouluklökit. Älä kiusaa mun äitiä. Silloin hyvät jouluglökit. Koska kun sulta tulee vaan punaista kustaa. Joo, mäkin Sä tykkään juot jos sitä vittu äitin mega mehuja. forsee. Sä juot sitä vittu mega forsee. Joo, äiti se on hyvä mehu. Kulmilla Odeksi löytyy. Hei, tässä on Next Genre Cheekki saatana. Ei jumalauta, nyt pelataan Cheekin kanssa. Tää menee kyllä YouTube. Kyllä. Pelaan Cheekin kanssa koodiluolassa kello 1 yöllä. Ei se ole yhtä, se on 12. Se on 11:30, close enough. Onko se niinkin paljon? Tarvitsis mennä nukkumaan. Joo, ja nukkumaan pitää mennä, kun pitää serätä huomenna. Koska joulua ja pukki tulee tuomaan lahjoihin. Jos on ollut kiltisti. En oo ollu. Saatana. Tuhma Mä saan poi. huomenna pikkarit. Mikä? Mä saan huomenna pikkarit. Mikä? Mä saan. Pikkuhousut. Tuleeks tamponeet mukaan? Eikö sulla on boksireita tai jotain? Hää? Boksireita. Muuten se ääntäkin, herra jumala. Joo. Ai sen nyt pikkarit saa. Naisten sulla on stringit. Niin justi. Niin mä meinasin äsken sanoa, että varmaan ne on ringit. Mä en saa mitään, tiiätsä, tissiliiveitä mitään, kun mulla ei oo vielä semmosia. Joo, kyllä ne kasvaa sitä myötä. Juu. Sitten kun pääsis täällä tuohon neloselle, niin juu, kyllä se varmaan alkaa kasvaa. Voi vaan käy sillä, että alkaa nännit nöpöttää, mut mitä ei näy. Joku sanoo nännit. Hauska. Ei vittu. Laulaa nyt pake vähän. Tuli yksinäinen olla.
Kyllä. Nyt piti mennä nukkumaan. Tuli syvä huusi. Kyllä. Vaikka vaan lähti täältä. Ei. Se Rage quittas. No, kun ei se osannut täällä. Niin. Ja sitten mä roostattelin kovaa, niin ei kestänyt. Kyllä.